kanssa suoritettua. Hienostihan tuo jeppi kyllä pauhaa, mutta siihen loppuu riteeseen. Jotain siellä Ole Christianillekin sattuu, joku pieni kämmi. Mauri Alanossi, Billy Goat, ja toivottavasti siellä on nyt saatu ne ilokaasut kuskin sijasta tuonne imusarjaan ja moottoriin tuomaan niitä lisätehoja. Tuonne samoille metreille kuin... Ja todellakin sanotaan nyt jälleen kerran, että tuo Haten autohan on myynnissä ja vain 13 500 euroa. Rajalinja oli siellä oikealla myöskin hyvin lähellä, siihen loppui Haten lento, mutta Hatellahan on varmastikin mahdollisuus ottaa tuossa tuo yksi pakki. Nyt kannattaa ottaa vaan riittävän alas sillä, että saadaan nuo takarenkaat tuohon lipan päälle. Ja siitä sitten yhdellä kimmokkeella yritetään vielä tuonne ylös. Toivottavasti siellä ei tulla katokautta ympäri. Ja Haten menee sinne riteeseen, mutta ei aivan. Sinne saadaan eturenkaat lipan päälle myöskin, että tuokin auto on myytävänä ja hinta 23 000. Siinä on aivan täysin uusi moottori, ajettu eilen ensimmäistä kisapäivää ja tänään jatkettu. Ja tänäänhän tuo auto on käynyt huomattavasti paremmin kuin eilen, joten kyllä siitä vielä pienellä jalostuksella tulee oikein loistava kilpa-auto ja kuskillahan kokemusta riittää. Ja Backruisi on siellä, ottaa sieltä nyt sen yhden pakin, pehmittää ehkä tuota lippaa. Nyt se näyttäisi tältä alhaalta siltä, että siitä voisi jopa päästä, mutta tämä alapuolen katselukulma saattaa vielä hämätä. Ja Backruisi pomppaa sinne yhdellä pompulla. Auto takana näyttää hyvin tyytyväisenä, laittaa höpö kaasut kiinni. Samalla kun Mihal Väri painuu rinteeseen. Ja aivan siihen ylös ei pääse myöskään Mihal Väri. Taitaa myöskin pehmittää vähän se tuota rinnettä ja nyt kannattaa Mihalinkin ottaa riittävä pakki taakse. Onneksi kun tämä sanoo suomeksi, niin Mihal ei varmastikaan tuota ymmärrä. Nyt en kääntää turhaa mielestäni autoa poikittain vai katsooko, että homma on sitten siinä. Vai lähteekö hakemaan tuota lähestymislinjaa hieman kaartain. Ja turhautuneena pyöräyttää sieltä ympäri. Ja... Ja vaivattomasti Jare Salonen palaa jälleen voittajaksi Jonsen. Oho! Ja sieltä nostetaan takatassut ilmaan. No, hukkuu nimikin vielä. Ruori Johansson tietysti. Ja Ruori joutuu heti vaikeuksiin.
Joten nyt on lähellä kyllä ruoanrooli kakkosena tässä, mutta nyt siellä alkaa jälleen hänen autosakin höyryämään siihen malliin. Taitaa kuskillakin olla vähän lämmöt pinnassa. Ruoari joutuu odottamaan kyllä todella kauan toinen pätkälle pääsyä. Ruoar hakee kokonaan toisenlaista linjaa. Nyt en muistaa, että mistä se reitti kulkeekin. Ei lähtenyt. Ja löytäneen Tommy, Big Willie. Ja Tommi vetää sitten show-mielessä ympäri. Nyt varmaan kannattaa se Tommi vaan tarkistaa, että on ok. Ilokaasut sieltä sammutellaan ja moottorikin vähäksi aikaa. Näin todennäköisesti kannattaa kääntää se auto vaan pyörilleen. Ja Tommi sitten starttailee ja ajelee nätisti vaan alueelta pois. Sitä tuskin kannattaa sieltä lähteä sen enempää hinailemaan yhtään mihinkään. Kaskisen Miikka, tuon auton rakentaja, tuolla hihkuu siihen malliin, että todellakin jaa löytyy noja nostaa kädet ylös, ja se tarkoittaa sitä, että mies on kunnossa ja tuskin tuossa autollekaan juurikaan yhtään mitään tapahtuu, ja ainoa vain, että kisa loppui siihen, ja varmastikin tuo kolmos paikkakin saattoi varokaa siinä alapuolella, että ei pyörähdä auton niskaan. Näin, sinne saatiin hiekkapuhallus vähän sisäosiin, alumiini vähän uutta harjattua pintaa. Löytynoja takaisin penkille ja ei mitään muuta kuin Big Willis käyntiin ja varikolle. Ja sen jälkeen seuraavaa kilpailijaa kehiin, joka näyttäisi olevan Ole Christian Rustan ja auto T-Rex. Shoot.